Rokakaarretta. Ei, me voitais ottaa aina joku vierailevaan tähti tänne snipeen, joka tekee intro. Joo. EASHL osa 2, pyyntimiehet. Haluatteko nyt? Ei tolleen, ihan perseille. Niin oli. Uudestaan. Valikka poikkee tuo. HC Pyyntimiehet, Risupuska 2. Täällä tänään paikalla viiden äijän miehitys. Haluatteko taas sanoa, keitä te olette? Sentterin tontilla on... Puntila. Okei, vasemmassa laidassa on... Esa. Joo, alaviiva, sadak, alaviiva, kaksi, alaviiva. Alaviiva, joo. Eli siis sadapoika tulee tänne siis vain vahvistukseksi, koska hän ei osaa olla muuta kuin vahvistus. Mutta siis oikeastaan sitten oikeassa laidassa Rotta D. Oikea pakki ei esitteli ja kaipaa. Aivan. Ihan sama mennään. No mitä? Mitä Elemi? Oosetki. Että joku Jerry. Varmaan huomasitte, että täällä on vieraileva tähti paikalla, mutta ei siitä se enempää. Mulla on hyvä netti. Kritisoksesta. Oh. Tää Suomen paras netti. Siellä on pakkeja. 3G. Oho. No niin. Kuka löysi? Kato, sieltä tuli. Koko noin. Nää on vissiin Keurulle. Nää on vissiin säkkiläis. 4G. 2.4G. Miten noilla on tommoset logot? Saaks noita no, vaihdettu? No ne ei oo paljon noita verhoja aukassu kyllä. No ei vissiin oo. Koulusta poissaoloja enemmän kuin tehopisteitä. Siellä on kyllä vähän toi moraali vielä. Joo. Niin olikin. Oho. Se helvetti sä liikkeellä. Se olisi joku Erkki. No täällä se olisi. Jaa. Oho. Ja ite. Sit mikä tuo Lindeli on? Kai mulla on sitten talvella se tryout vaikka siellä vai onko mä niinku automaattisesti pillus? Oot. Katotaan nyt. Huono huki. Talve on aika pitkä aika. Ei tai tänne. No, on täällä aika kylmä. No joo. Jaa, no. Mitä? Lindeli. Ai näköset tein. Säällistä. Kattokaa. Perttula siellä, Perttula siellä maalituomorina, niin se pisti ton maali Lindeli. Lindeli tässä niinku teki. No kyllä, noja. Mitä tapahtuu? Ohjasi. Aika epämoraalista toimintaa varastaa maaleja. No niin, no. Pistäpä Esalle sitten. Pistäis vaikka tänne kolmelle tästä ensin. Esalle. Ei tää nyt maaleja ole. Se on Esalle. Kurpa kiinni. Millas se seuraava peli? Remo, oho. Se rumaa maali, kuka se? Ei, eikö oli hieno? Se oli hieno, kun Esa ei tehnyt sitä. Ja syöttäjä kannattaa huomioida. Kalaa. Esalle. Esa, olisiko ähi? Se että Esa veivi tekee maali. Kato. Onko siellä niinku nauhoitukset kaikki päällä? Kyllä. Sanoinko? Lindelin Esa on meidän MVP. Kyllä. Se täytyy mainita se, että jos sattuis pääsee videolle, että voitin puntina sun kerran 7-1. Totta kai sä pääset videolle. Miten tätä voi poistaa näitä jäseniä tässä? Ei ihan legit peli ole. Esa on täällä. Esa on aina siellä. Esa pistää maalille. Lauseelle päättämistä. Yhdessä se oli päättämistä. Remo, missä sä olet? Jerry. Täällä. Äisi. Noniin, kuka siellä on? Punti vai? Noniin. Sitten leikkuuks nelonen tässä. Tänne, laukas. Zebra asuu yllä. Nyt oli kyllä vähän kaukaa haettu Jerry toi rannut. Niin. Kuuks nelonen. Ja se oli sitä paitsi... Ei, täällä, täällä. Litteri. Jerry, mä vaan laitasin sitä. Taasko se vaan tulee? Se valittaa, kun se omat maalit ei... Tai nuo omat vedot ei mene. Kyllä mä oon aika kova pakki. Ai heitetäänkö Esalle jo hattuja jäällä? Joo. Taas on tallessa se mun ähinälesta äänit. Ei, en mä osaa tallentaa äänit. En tallennu samaa. Tämä on tallennu sitä peliä. Yks tanklaus.
Vindeli ja saan pelin keskipiste, sille kaikki syöttää, elikkä maali. Niin, ja sit ainoa taklaus. Tän jakson nimikin varmaan tulee jostakin, että Vindel ja muut. H.C. Lindel. H.C. Lindel ja kumppani. H.C. Lindel miehet. Ja se lähtee vähän nousemaan. Ei lähde. Tää on lyhyt lähtee. Aha. Joo, nyt on. Puikot. Hyvääkö teit siitä? Vaan 5 pelaaja. Mitä? Miten on tarvitaan tämän kutin? Näin kuin 15 EASL. Mennäänkö samalla NHL-13? Mennään varmaan samanlaista maalit, kun Perttula tulee tonne maaliin, niin Tomasikin varmaan menisi. Miksi mulla on maalittu paikka auki? Se yhden pelin rajat ja sitten potkitaan seuraa. Kutissa ei enää näe tuo tuomarin päätöstä. Ei. Ei kaikissa tilanteissa. Ei korkeaa. Kyllä on hyväksytyt vissiin näkyy edellä. Mä olisin kyllä ihan pelko se tähän peliin. Kato. Missä ne on mulla? Punaavi palkku remontissa. Mä ootin, että Lindeli tulee ohi. Peltonen. Jees, Sokker. Sokker. Ei saa sun millään. Mikäs pelto siinä? Ei, Niko on musta sen vihaa hallinta. Peltone. Ei. Peltsi. Paskapa. No niin. Linder taas kattoo siitä vaan. Tänne. Hei. Saadaan millään puolustetaan. Älä muistaa sitä. Puolustetaan heittäytymisen. Läpi. Komea. Niin ei ollu et mitä asiellään. Hei, olet ansain trofeen. Syöttökoni. Joo, vastaan. Olet 15 naimaa. Vastaan. Joo. Kenen syöttö? Kenen Revo? Revo. No mitä? Kato mitä nää yrittää. Joi. Joi. Ei mennyt golfi samalla. Pitääks sä matkii mua? Oota, mene nyt sitten aloita sitä häviä. Homea. Jaho. Nyt kattoko tota syöttäjiä. En kato. Ei näy. Niko se ei näy. Mitä? Se viha on hallinta. Tämmönen pieni kilpailujoukkue kaverille välillä, on se jo ihan jees. Se niin, menee käynnistään kymkoa ja polkaseen, niin tulee vähän yleensä, että lähti kymko ykköiselle. Syötä! Tänne! Nyt ei saa yleensä. Ei saa, kiitos saa. Ei saa. Ei. Samaa sengissä kuin Honka ja Jokipakka, kun on suomalais pakkiarme ja Dallasissa. Suomalainen pirkkinen. Mä vaan kärkkyy. Me ei saa silti niinku mistään täällä, käytännössä täällä. Siis. Seiso. Esasta pitäis tää etsitä kuulutus. On polttoainekustannuksia. Polttoaine kallistuu 10%, kuinka monen prosentin nousunta maa aiheuttamatta kokonaishintaa. Sä oot tuolla puolustuksessa mokas. Toi on kyllä aika paha kiekon menetys. Remo. Mitä? Sitä on paikkaa. No, mä oletin, että se alempi pakki niin voisi jäädä alas myöskin. Sä olit alempi pakki. Ei se voi, kun se on lähtenyt ylös. Ei, kun niitä maalla. Sä päästämisarjoja. Päästämisarjoja. Kaarattelut se ei oikein. Lähdus tässä tarkat rottelemaan maan. Nyt muuten tulee. Älä vahingossakaan paina sitä R2. Ei kannata. Snaiperille puuttuu se tosta ohjaimesta. Joo, varmaan. Tätä on... Tossa on niin paljon tilaa, että voit tehdä takaisin syöttelyyntiä. Ihan semmonen pieni pölykerroskin jo siinä. Ollaan. Pistä tähän. Mä koitan vähän nähdä tommoset samanlaista. Mm.
Ai. Kattokaa sit syöttää. Kaks kaverus. Simo ja Rinte. Joo! Nyt alkoi taas jokin mikin vaikeudet. Räjäyttelee vähän jatspeen. Onko nyt? Juu. Esa veti turpaa. Oi. Painoi kolme kertaa R2:sta syötti. Veti kaksi kertaa ja syötti kerran. Kuka teki? Rotta. Oho. Tuomari tulee rauhoittaa. Ei niin liittyen vetää sitäkin turpaa. Jaha. Luritus. Tää on ihan varmaan sain syöttöpiste. Juula. Saat syöttöpiste. Ai mennäks et Lindell syöttää? Se toinen, Esa toinen tuon matsin. Samanlainen tuo. Lindeli Esa tulosta ollut. Remo on varmaan vieläkin kiikalla. Täällä. R2. Puhu on tänne. No niin, kato, eli kun ei Esa... Lämmin. Kenen vika tuo oli? Mä lähdin nousee, kun mä luulin, että se voitetaan aloituksen. Ei nää bootshopit vaan toimi sitten. Ei nää bootshopit oikein oo toiminut missään vaiheessa tätä peliä vielä. Sairaan nopea. Lindeli saa maalitaulu. Mulla pitäis saa syöttämistä tuosta. Oliko tämä helppo vai helppo peli? Jaha. Joo. Joudun sitten boksiin riahoittamaan. Ei yllätys. Ei oo eka kerta. Ei mä. Veska katsotte lähtää varmasti. Samanlaisia. Ai niin, nyt pystyy tekemään, ettei peli jäädy. Taitaa olla pöntimiehen isoin teurastus. Suurin saalis. On ollut kyllä semmoset massaverkot vesillä. Remot Ollilla ja... Mitä olet Remot kun viipäseet? Sai. Lindeli Esa on varmaan dominoinut sen jäähytilastoja ainakin. Myllymäki vei sitten. Ei, jaa. Hyökkäys A plus 7. Joukkuepeli A plus. Puolustus D miinus. Murki on D miinus. D plus, parempi puolustus teillä, hehe. A plus hyökkäys, D plus. Mitä nää kolme tähteä on? Häh? Siis... mä en kyllä ymmärrä, mä oon nyt... vähän niinku ollut se... työmies tässä koko pelissä, niin ei oo Samu. Eikös kuin on Samu. Se catch a bitch. Samu oli kuulostaa vähän työmies. Missä Kristiano? Tulen täältä kohta. Mä haluun tehdä tilastopäivityksen. Kun sitekin käy kattomaan. No, tullut noita ihania tehopisteitä. Ah. Joo, mitäs tää näyttää? Kasi divaarissa tällä hetkellä. EA-sarja jatkuu kyllä. Ainakin vaikka se menee hitaasti, niin ainakin siihen asti, kun täydellinen menestys on saavutettu. Ei me tarvita mitään menestystä. Kuka johtaa tehopisteeseen? Kuka johtaa maaleissa? Yliarvostettu. Tuomun suhde on vähän erikoinen. Ei, kun pennää pelaa yksi vielä nopee. Lindelin kissa tuulta. Mikä toi oli? Lankapuhelin. Hyvin. Tää videolle ääniefektejä ilman editoimista. Jos löytyis joku semmonen snipeille hyvä ääniefekti, niin sitä vois aina painaa. Niin siis kun Esa dominoi, niin vois jonkun ääniefekti. Tuo repokin aika helppo vastusta, ihan miettii. Se on ainoa tältä ryhmästä, ketä mä en oo voittanut. Musta. Mä olen, mutta opetelkaa pelaa. Ei kun Matthew Ball. Mä voitin tänään magneetin, niin se vähän otti rakikuitia. Klipperi no niin, ei sitten. Pelataan sitten. Onko onks näkyy? No niin, hienot nämä lelupajat. No noi ei oo kyllä. Tää varmaan laittaa onnen lippis päähän kohta. Tulee yhdellä Markku Sankari. Markku Sankari, oras. Lindel vois ottaa rauhallisesti tämän pelin. Poke. Jaa. Lindeli on siellä maali edes. Ja Lindeli on siellä. Voisi kyllä vähän alkaa käyttäytymään paremmin. Käytöskoulu. Ongelma elämän
koulu. Hei, miksi sä haluat tulla tuolle? Ei tuu sen tähän maaleen. Ei osaa. Minun tarvii osata mua pakki, niin kuin sinäkin olet. Ei oo kyllä vielä yhtään sen nelosketjun taso tullut tänne aikana. Punti, miksi lä? Hei, jos jokke tee tehty maaleen. Tarvitsä sä uhoa? Aha, hei. Mä tuun keskeltä. Hakkakaa maalin kulkana. Jaa. Hieno. Hieho. Taas halas. Hieno hoitaa. Mä otin kaikella tommosella hyvällä omatunnolla vaan kiekon kylmästi sinulta. Pientä äänkyvissä kuuluu se äsken. Pette. Oiii! Te oli nähtävä, että tarvii myös puolustaa. Täällä olisi virulehti. Letti. Oiii! Kuma! Hieno! Kääntö snipe! Kyllä. Kuinka nyt voittaa ne aloittaa? Jossi kai ton netti, että mä saadaan hyvä sentti. Ei ne sirki. Sä oot vain yhdet eläimet nauramaan. Joo. Sillä kannattaa syödä. Syötti! Ei. Jos on jo minun syötti, niin se ei mene syöttämistä. One joke cannot simply get a pass. Katsotaas teho. Tää tuolla kiikari, että saa vielä. Eiku on, onhan sillä se vahinko syötti. Muoto syötti. Se kieko mikä menee, koitu syötti. Käy nyt korjaamassa tuomarille syöt. Kolmas peli olisi vähän semmonen... Joku pitäis heittää sen keventävän juttu tossa. Niin. Pyytäis vaikka minkälainen sää ulko. Hei, Remo, sä on mä olin siellä ottelemassa. Tommone syö. Oho. Tää on ihan paska. Tää on niin. Jos lähtisit ihan kiltisti tästä pelistä nyt pois. Katko. Varmaa. Ei tee. Totta kai se tekee. Mä teen, en mä ikinä pelkää vastaan. Aha. Totta kai se on se todellinen tähti noista. Mitä se oli taas tehnyt? Sieltä peltosta takaa päin. Voit sä aloitus? No. Kattu, se on vekuntia. Kattukaa mennä se puolus. Etsintä kuulutus taas Lindellistä mistä. Ei tunnu tässä maassa enää oleva. Nyt. Opettele pelaamaan ihan oikeesti. Kerran ei minulta syöstä maan. Sieltä se tuli legendarinen syöksy. Minä oli Lindell taas kone. Juu, näin yes. Oho. Raksa. Miten ne voidaan nyt pärjätä ilman Lindeliesaa? No, Raksa ja Jatspe tuli vierailulle. Minne kaikki meni? Jaa. Käyttäjiä. No, aha, tää. Joo, hiljennä. Nyt kyllä kuuluu aika syöpäinen ääni. Niin kaikki meni. Onks sä lentoon lähdössä, kun tommonen ääni kuuluu? Lindeli Esa on kyllä nyt alkanut tekee vähän huonoja päätöksiä. Lindeli Esan kaikki offensiivisuut katos, se sunille ei ollut tuolla päädyssä kertaakaan. Siis luistelet tuonne sinivikannessa. Mikä se on mennyt? Neljä hyökkää ja yksi pakki. Tarkoittaako tää tätä, että mä voin nyt offensiivisuutta? RC ottaa nyt vähän roolia sinne. Taas se rakennustyömaa läheisesti. On kukkaan se on legi vanhaa, eikä sitä LR6 koska siis... Ei. Tyhjä maali. Se kiekko on. Ilmaisutaito juttu, niin mä joudun liidaamaan sitä siellä. Taas. Tuliko ähisemistä? Tonne. Divari. Ponukset. Henri paikalla. Ei se taas olla tuo Christian Rimu. Yhö! Entä se legendaarinen olin tekemässä ruoka? No, siitä ei nyt puhuta. Toivottavasti se kattois tätä. Kylille. Kyreellinen elämä. Mitä sanoit?
Ei, en mitään. Jaahas. No niin, nyt maala rakkaa. Olisiko ollut tämä tässä nyt? Olet Let's oikeassa. Pistä joku legendaarinen lopetus. Loppu Jerry. Joo, 7-1 Torille. Voititteks te jo? Joo. Joo. Me ollaan juhlittu jo voittoa. No, mä toin tänne ruuat. Kuka tuo juomat? Clint, eli Esalla on varaa. Kaikki. Toivottavasti muuten tota Jaaksi ei laita ikinä mitään moottoripyörävideoa, koska sinne tulisi jatkosuosittelen kymko. Jerry.